miten paljon Vardar lähtee nostamaan omaa peliään. McDermott viheltää ottelun käyntiin ja näin lähtee tämä. Ja myöskin Vardarilla yksi erinomainen paikka, kun Boban Nikolov pääsi riiston jälkeen kokeilemaan läheltä. Miguel Pires. Hyvä pallo tulee, mutta nyt ei sitten Omer Rakic ole yhtään samalla sivulla. Ensimmäisenä Valentin Gask. Pallo takaisin kapteeni Pennaselle. Adams jää edelleenkin roikkumaan linjaan, siellä on myöskin Magassa. Magassa voittaa pääpallon, siinä tulee nyt sitten Engvalia kohti, mutta ei se ole Moreno, jota haetaan, mutta Vardar puolustus kestää. Kulov, joka keskustaa, Pires jatkaa boksiin, Boban Nikolov, nyt on pahan näköinen poikka, Nikolov tarjoilee hyvää palloa laatikkoon, mutta vastaamaan Nevskia vastaan. Jyry, nyt olisi paikka sitten keltaisilla, Armaa haetaan, mutta Jankulovilta iso katko viime hetki. Saavutus kaudelta 2023-2024, silloin Slovan Bratislava paidassa pääsi juhlimaan Slovakian mestaruutta. Kun nyt tulee Hassi Bobarma, kun menee yli. Ai, mikä paikka aukenee nyt aivan puoli vahingossa. Oliko se Velkovski, joka nyt tarjoilee tuon lahjan ylimielisellä pelaamisellaan? Tämä vaikean paloma Nevskille, Gask. Kova tatsi, siihen pääsee Castañeda väliin, Gask iskee kovaa kiinni. Sitten rymistellään keskustassa ja nyt saa sitten Gask aika kovaa naamaansa ja nyt on sitten ihan täydet tukkanuottaset käynnissä. Ja nyt sitten Gask ottaa seuraavan kerran lukua, ei se kyllä ole jälleen mikään ihme, että Valentin Gask on siellä missä tapahtuu. Tyynen Rodriguez pääsee nyt haastamaan ison tilan. Mihail Manevski. Taka-alueelle pahan näköinen pallo, mutta Gaskilta iso pääpelivoitto. Castañeda, heikko laukaus ja maalipotkulla jatketaan. Naidovski puolustaa, Arma. Pennanen. Engvall, heikko syöttö, mutta Pennanen kaivaa pallon vielä uudestaan ja on lähellä, mutta hieman menee takatolpan väärälle puolelle. Hienosti pelaa loppuun saakka. Neulamäen Kobrien kasvatti Petteri Pennanen tuon tilanteen ja vihainen vasurin veto. Rodriguez. Jankulov. Nikolov, pahan näköinen keskitys ja sieltäkö tulee? Sieltä se tulee se kavennusmaali. Tai Vardarin ensimmäinen maali tähän otteluun. Ja kavennus ja maali. Yhteismaalit 2-1. Kuopiolaiset nyt protestoivat voimakkaasti tilannetta, jossa nyt Brahima Magassa on kentän pinnassa. Vardar onnistuu nyt hyödyntämään tuon mies yli voimansa. Ja aika tuskainen, tiukka viimeinen puolituntinen on tulossa, kun Vardar on maalin päässä. Tässä nähdään uudestaan. Se on Azer Omeragic, joka tilanteessa rummuttaa väkisin itsensä voittajaksi. Pennanen. Loistava pallo taskuun, Antvi oma ratkaisu, Taleski torjuu. Pars oikealle. Zakaric pääsee kääntymään, Antvi on häntä vastassa. Zakaric keskittää, Rodriguez. Pilli ei soi ja ja täplälle mennään kyllä. On kovia hetkiä. Zakaric laukoo pallon alanurkkaan, vaikka Kraidel on erinomaisesti mukana. Vardar 2-0 johtoon ja näin yhteismaalit tasan 2-2. Lisäaikaa näytettiin 8 minuuttia. Tästä siis pallon lopulta pilkulle vietiin ja kyllä se on niin. Ristiin siellä on nyt paljon valkopaitoja. Miskovski nyt tulee sitten vielä vaaran paikkaa Vardarille. Ai kun. Adams tulee sitten pitkä pallo laitaan. Parsicek loistava jatko. Turei. Nyt olisi menossa Arma. Siinä on vielä paikka. Arma takaviisto. Taleski pääsee väliin. Kuitenkin takaa pitkäksi ja näin viheltää Matthew McDermott pillinsä.
Ottelun toinen puoli, joka on päättynyt. 5,5 minuuttia. Ensimmäistä jatko-ottelun puolella, joka on käynnissä. Nyt tulee Bob Arman paikka. Arman! Yhteismaali 3-2 KuPSille! Fantastinen pystypallo ja Armalta upea suoritus! Jopa 2 loistavaa suoritusta tuohon maaliin. Tuo pystypallo ja sitten tuo Arman ensimmäinen tatsi ja viimeistely. Iso maali. Ian Pulejo. Pulejo haastaa. Nikolov oikealle. Zakaric. Korkea keskitys. Voi herran pieksuksen. Ian Pulejo. Ja yhteismaalit on jälleen tasa. Jotenkin tästä oman alueen töhelöinnistä tulee vahvasti mieleen KuPSin muutaman vuoden takainen ottelu Derby Cityä vastaan, jossa käytännössä aina kun vastustaja pääsi vain KuPSin alueelle, niin pallo löyti tiensä maaliin. Siinä kyllä nyt... No jälleen mennään. Brahima Magassa. Jälleen pelataan linjan taakse. Savolainen. Pulejo käteen astuu nyt tässä. Pilkussa ottaisi. Ihan selvä tilanne. Siinä nyt ei ole kyllä mielestäni... Tämän jatko-ottelun ensimmäisen puolen lisäajalla. Parsicek vastaa Taleski. Parsicek! Parsicek! Se on comeback-maali, mutta toivotaan, että Parsicek kertaa itselle nyt toista keltaista tuohon maalivahdin provosointiin. Liittyen sillä käy osoittamassa siinä maalivahdille. Hyvä tiputus. Savolainen, Valentin Gask, Parsicek, Antwi! Adamsilta jälleen pitkä potku. Parsicek jatkaa. Turei saa pallon Lueilu-Tumbalta. Seko Turei. Vasurin laukaus ja Taleski on lipsauttaa sen sisään. Vielä pallo pystyy, Parsicek ja näin soi. Matthew McDermottin pilli viimeistä kertaa. Kuopion palloseura menee jatkoon yhteismaalein 4-3. Uskomattoman thrillerin päätteeksi. Vardar löi kyllä aivan kaiken tänään peliin. Se jotenkin tuntui, että KuPS ei siihen ehkä ollut ihan valmis.